tervehdys. Tämmöisellä mukavalla asialla ollaan liikkeellä, että mitenkäs teillä noi, ovatko NATO-liittymäasiat kunnossa? Nimittäin tämä prosessi kulkee nyt niin lujaa, ettei taida enää oikein mukana pysyä. Ensin oli jumi, sitten tuli diili, josta kukaan ei oikein ymmärrä mitään. Joku arveli, että ehkä joskus puolen vuoden päästä joku muina Yhdysvaltoina saattaa myydä Turkille F-16 hävittäjiä. No se ilmoitus tuli sitten seuraavana päivänä. Ja sitä seuraavana päivänä on taas kebab-kioskilla täysi basaari käynnissä. Tuntuuko siltä, että tässä joku vaihe on jäänyt väliin? Niin, missä ovat Viro ja Latvia? Kun Viro ensin ilmoitti, että se hyväksyy samana tai seuraavana päivänä, ja Latvia pani paremmaksi, että se hyväksyy Suomen jäsenyyden iltapäivällä, eikä mitään ole tapahtunut. Niin. No, ei ole tapahtunut, kun ei ole mitään hyväksyttävää, koska nythän pitäisi käydä ne neuvottelut ja sitten hyväksyä se liittymisasiakirja. Ja sitten se liittymisasiakirja pitäisi panna ratifioitavaksi, että odotellaan nyt ihan rauhassa, että sillä Turkin parlamentilla olisi edes jotain hyväksyttävää. Vielä ei ole. Tämä Turkin kanssa tehty YYA-sopimus, eli yhteisymmärrysasiakirja, herätti jo tuoreeltaan kummastusta siinä, että miten voi olla niin, että kaikki käppäilevät noista neuvotteluista ulos voittajina. No, siinä sinällään ei ole mitään kummallista, jos muistellaan entisaikaan tuponeuvotteluja tai ylipäätään työehtosopimusneuvotteluja, eipä niistäkään juuri kukaan ole hävinneenä poistunut. Jopa NATO-jäsenyyttä voimallisesti kannattava Eteläranta on ilmaissut tyytyväisyytensä. Eihän tässä nyt sentään sitouduttu maksamaan Turkin julkisen sektorin palkan korotuksia. No, se nyt ei niin kovin kummoinen kuluerä ole, jos tekee kuten Helsinki, eli jättää palkat kokonaan maksamatta. Tähän Helsingin palkkajumiin voisi tietysti olla semmoinen yksinkertainen ratkaisu, että jos annettaisiin kaikille Helsingin kaupungin työntekijöille, jotka eivät ole saaneet palkkaa, Helsingin kaupungin Eurocard. Ehkä sitä motivaatiota tämän ongelman selvittämiseen löytyisi sen jälkeen, kun ensimmäiset laskut tulee, niin sieltä hallintoportaastakin. Nyt kun täällä muussa maailmassa on siirrytty kesäaikaa, niin Yhdysvalloissakin siirryttiin 50 vuotta ajassa taaksepäin. Ja jos Yhdysvaltain korkein oikeus jatkaa tätä vauhtia linjaustensa terävöittämistä, niin voipi olla, että kohta abortin saa tehdä ainoastaan käsiaseella. Suomessa taas on pitkään pohdittu, että pitäisikö tukilakot kieltää. Ja olihan se kieltämättä aika omituinen veto, että kun koko Euroopassa on lentoliikenne aika lailla sekaisin, niin täällä päätettiin sitten katkaista viime viikonloppuna myös junaliikenne. Toisaalta Tampereella on kaikki aina, jos ei nyt maailman, niin ainakin Pohjoismaiden tai Suomen suurinta, niin olihan nyt tamperelaisille mahtavaa, kun saatiin edes pariksi päiväksi maailman suurin seisake. Ei muuta kuin hyvää heinäkuuta.